Tämän päivän aihe on playlist, eli tämä P tässä, joka tarkoittaa sitä, että kun äänitetään raidalle ja sitten sä otat uuden oton, sä luot uuden playlistin ja sitten taas kun otat uuden oton, niin luot aina uuden, niin sitten sä pystyt jälkeenpäin niin niistä valitseen semmoisen hyvän yhden oton. Mä näytän kuinka se tehdään. Eli mä en ole mikään kitaristi, mutta mä soitan sen verran kitaraa tähän esimerkkiin, että saadaan selville se, miten tämä toimii. Eli ääntää muutama sointu tonne. Noin. Että olisi nyt ajatellaan, että tämä olisi nyt ensimmäinen otto. Nyt mä haluan tehdä toisen. Mä painan tuosta P:stä ja New Playlist. Se voi laittaa nimen vaikka, että se lukee Take 2, niin sitten se saadaan. Ja toi haipyy tuolta toi edellinen otto, mutta se jää kyllä sinne talteen. Tehdään taas uusi äänitys. Noin. Sitten kuvitellaan, että mä haluaisin vielä yhden ja eli taas sitten New Playlist. Tuonne eri nimi vaan vaikka 3. Se häipyy taas. Ne näkyy täällä sitten kaikki nämä otot. Ja sen jälkeen uusi otto. Noin. Sitten seuraavaksi näytän, että kuinka näitä editoidaan. Tätä kitara pois tästä. Se, miten näitä ottoja sitten editoidaan, niin mennään tänne Track, Playlist ja Show Playlist Selector. Tulee tämmöinen ikkuna. Sen raidan pitää olla valittuna ennen kuin tämän pystyy valkkaan tuolta. Niin nyt sä pystyt kuuntelemaan näitä eri ottoja. Että laitetaan vaikka toi loopi olla tommoselle pätkälle. Ja kuunnellaan. Ja nyt sitten näitä pystyy vaan vaihtamaan täältä lennosta. Ja nyt tänne kannattaa luoda sitten kokonaan uusi. Ottaa vaikka toi, että tämä olisi se, miten me ajateltiin, niin kopioidaan se tänne ja pistää sen nimeksi vaikka comp. Ja kuunnellaan. Eli me ajatellaan, että tämä olisi niinku hyvää, mutta sitten me haluttaisiin tämä loppu vaikka täältä. Se käy niin, että kopioidaan, otetaan, se on valittuna tuo alue, painetaan Ctrl-C, copy ja mennään tänne komppiin ja tähän Ctrl-V, eli se tuo sen tänne. Voidaan kuunnella, miltä se kuulostaa. Tai sitten vielä, jos halutaan ottaa tämä alue täältä vielä tänne loppuun, niin se saadaan samalla lailla, että kopioidaan toi pätkä tosta. Sen takia se pitää olla tämä edit point, tämä
tässä playlistissä, koska se pysyy silloin paikallaan tämä kursori. Se ei hypi mihinkään. Eli tuosta Ctrl-C ja hypätään takaisin comp, eli tänne mihin me koostetaan, tuo Ctrl-V, se tuo sen tohon. Näin sitten. Eli se koostettu raita voisi olla sitten tämä loppu tämän kuulunen. Ja nyt tämän lisäksi, että tämä on hyvä tämmöisen, että sä niin kuin koostat yhden raidan monesta otosta, esimerkiksi lauluja tehdessä tämä on hyvin kätevä, tai sitten jos tehdään rumpuottoja monta, niin sä voit niistä valita niitä, tämä toimii monikanavaisesti kanssa, tai monella raidalla ihan samalla lailla. Eli jos on niin kuin rumpuääntys tehty, niin sä pystyt tekemään tämän niin kuin monimikitetylle materiaalille ihan samalla lailla. Mutta täällä on tämmöinen vaihtoehto, että sä voit katsoa näitä raitoja, niin kuin tämmöiset tilat, sä näet nämä kaikki. Niin täällä pystyy vielä lisää sitten editoimaan näitä, että jos me halutaan tätä saumoja esimerkiksi pikkasen vaikka trimmata tai tehdä jonkun näköinen häivytys tuohon alkuun ja vaikka tänne, niin se niin kuin hahmottaa paremmin, että mitä on tekemässä. Jos haluaa. Tämmöinen sillä tämä ajatus tässä, että aina niin kuin, mikä on niin kuin ylimpänä sit soi, eli nämä harmaat ei soi, eli se signaali kulkee tästä tonne ja sitten tänne. Jos sen splittaa vielä tosta, niin se täällä pystyy myös tekemään tämmöistä pientä editointia ja sitten palauttaa sen tähän, niin se näkyy tämmöisenä yhtenä. Mutta todellisuudessa siellä alla on monta palikkaa sitten ja ne näkee kaikki täällä. Eli näin toimitaan playlistien kanssa. Tämä kannattaa tsekata ja ottaa haltuun, jos haluaa päästä helpommalla, kun soittelette näitä raitoja tänne niin montaa kertaa. Sä voit tehdä monta ottoa ja niistä koostaa ja sitten sen viimeisimmän oton niin säilyttää. Nämä säilyy täällä niin kauan, kun sä poistat nämä kaikki. Sä voit aina palata näihin. Tai voit poistaa, jos haluat. Tämmöinen juttu tällä kertaa.